Riitta Männistö, sinä johdat Kallion kirkon pappina monenlaista vapaaehtoistyötä seurakunnan alueella. Mitä kaikkia vapaaehtoiset tekevät? No nämä minun vapaaehtoiset oikeastaan, heidän työnsä keskittyy aika paljon tänne Kallion kirkkoon. Meillä nimittäin Jumalan palveluksissa on vapaaehtoisia, yleensä aina sunnuntaisin vähintäänkin. Yksi vapaaehtoinen on messuavustajana, eli lukee tekstejä ja sitten avustaa ehtoollisella. Ja on ehkä tuolla jo kirkon ovella vastaanottamassa seurakuntalaisia. Ja sitten näiden messuavustajien lisäksi meillä on semmoinen valtavan hieno vapaaehtoisjoukko nimeltä Kahvikaisat. Ja heitä on semmoinen 25, ehkä vähän enemmänkin. Heitä on 4 ryhmää ja kukin ryhmä vuorollansa järjestää kirkkokahvit. He usein jopa leipovat itse ja tulevat sitten sunnuntai-aamuna, kattavat kahvipöydän ja keittävät kahvit ja tarjoilevat sen seurakuntalaisille. Ja nämä samaiset kahvikaisat myös leipovat meille ehtoollisleipää. Siis tavallisesti ihan ehtoollisessa on se öyhlätti, mutta meillä on sitten parissa iltakirkossa viikon aikaan leivottu leipä, jonka kaisat ovat leiponeet sitten siihen vielä semmoisen pienen ristin siihen leivän päälle. Siinä ei ole mitään tällaista dogmaattista ohjetta, tiukkaa ohjetta, että se pitäisi olla nimenomaan tämmöinen perinteinen öyhlätti. Ehtoollinen on yhtä pätevä, vaikka se tehdään kahvikaisojen leivän ja viinin yhdessä. Hiivaleivän reseptillä. Just joo. Mm. Kuinka paljon näitä vapaaehtoisia kaiken kaikkiaan, osaatko arvioida, kuinka paljon niitä on kaikissa näissä toiminnoissa kaiken kaikkiaan mukana? Vaikea sanoa, mutta kyllä mä sanoisin, että vapaaehtoisten määrä saattaa pyöriä useissa sadoissa, 200-300 nyt ainakin. Entäs sitten tämmöinen diakoniapainotteinen vapaaehtoistoiminta, kun tämähän on aika kova kenttä, vieressä on Pelastusarmeijan yömaja ja Kallion seurakunnan alueella on aika paljon avun tarpeessa eläviä ihmisiä, niin kuinka paljon se vaatii teiltä voimia? No meillä on tietenkin virassa diakoniatyöntekijöitä, mutta heidän apunansa on paljon vapaaehtoisia. Meillä on esimerkiksi tämmöinen diakoniaruokailu. Ja mitä diakonian vapaaehtoisiin tulee, niin sitten on esimerkiksi semmoinen kuin kävelykaverit. Kävelytetään niitä, joten on aika vaikea yksin lähteä ulkoilemaan tai lähdetään viemään näkövammaisia kävelylle. Sitten lähdetään leirille avustajaksi tai retkille. Onko niin, että kun esimerkiksi näkövammaista tai jotain liikuntavammaista viedään ulos, niin onko vapaaehtoisella joku nimikko avustettava, että se sama ihminen toistuvasti tulee samaa ihmistä auttamaan? Mulla on semmoinen käsitys, että kyllä näin on. Että sehän on samalla ihmissuhde, joka siinä muotoutuu. Ja vapaaehtoiset, niin sanotusti lähimmäispalvelijat, he käyvät kodeissa. Ja siinä on ihan merkittävääkin se, että löydetään sille vapaaehtoiselle sellainen vanhus, jonka kanssa tämä vuorovaikutus alkaa toimia. Että siitä parhaimmillaan kehittyy ystävyyttä. Onko vapaaehtoistoiminta, kurkottaako se myöskin seurakunnan oman jäsenistön ulkopuolelle, esimerkiksi maahanmuuttajien? Me emme aseta rajoja. Kaikki voivat tulla. Että oikeasti Suomen kirkon seurakunnissa vapaaehtoistyö alkoi pyhäkoulusta. Siitä on tosi kauan. Joo, 1800-luvun lopulla. Pyhäkoulu ikään kuin rantautui Suomeen, että sitä oli ollut jo katolisessa kirkossa ja Englannin anglikaaneilla. Mutta silloin voimallisemmin alettiin tuoda pyhäkouluajatusta Suomeen ja seurakunnan ensimmäiset vapaaehtoiset olivat nimenomaan pyhäkoulun opettajia ja se oli hengellinen tehtävä. Niin. Opettaa evankeliumia lapsille. Onko sellaista toimintaa, että joku hyvin vaikeasta tilanteesta noussut päättää sitten ryhtyä muiden sellaisessa tilanteessa olevien auttajaksi? Ryhmiä ja ryhmän vetäjä voi olla semmoinen, joka on saattanut olla jossain vertaisryhmässä ensin niin kuin ryhmäläisenä ja
sitten sitoutua enempäänkin jatkossa voimaantua sen ryhmänsä kautta ja voi ottaa sitten enemmän vastuuta. Tästä mun piti sanoa vielä, että siis kivaa täytyy olla. Että se on niinku se juttu, että hei, ei tänne tullut pitämään ikävää, vaan semmoinen ystävyys ja huumori saa kukkia. Ja miten niinku me saataisiin ihmiset sanomaan myös se, että kaikkein kivointa siellä Helsingissä oli Kallion kirkossa. Ja mitkä ovat visio siis vapaaehtoistyön tulevista suunnista? Vastasit siihen jo pitkälti, mutta haluatko vielä lisätä jotakin? Vapaaehtoistyö, toivon, että se lisääntyisi, koska meidän jäsenprosentti ei kyllä tästä nouse. En usko, vaikka en toivo sen laskevankaan, mutta eihän meillä ole, niin kuin, ei ole tarkoituskaan, että meillä on palkattu työntekijä joka juttuun, vaan että meillä on hyvin lahjakkaita seurakuntalaisia, jotka varmaan haluavatkin antaa lahjansa yhteisen hyvän käyttöön. Että ne lahjat saisivat tulla esiin, että me saamme niin kuin, tehdä yhdessä lahjakkaiden seurakuntalaisten kanssa ja ahkerien seurakuntalaisten kanssa ja joskus vähän vetäytyvienkin kanssa. Eli ei tarvitse olla niin kuin kauhean ulospäin suuntautuvaakaan. Kyllä täällä aina tehtäviä löytyy ja paikka löytyy. Kiitos kaikesta, mitä olet tästä toiminnasta kertonut. Toivotan sille hyvää jatkoa. Kiitoksia.